Joopa se joo. Sitä on tota taas lähetty yöselekkään rasitukseen. Tää kahto, näkyykö se tuo? Oli eilen, tää oli niin liki kuvalla, että se tuota... No perkele, mikä ne kurkus. Niin liki kuvalla oli se kuvasua, että sokkea silmäkin näki varmasti sen kuvaa. Niin läheltä se tie. Joo, tuossa kävin koeponnistamassa uuden lanssin tuossa rannikolla No siellä oli meidän kuski käynyt henkilöautolla päivällä, kun oli ohi kulkiessa sinne. Aikkainen oli käynyt ajamassa, että siellä on yksi tiukka mutka. Ja, no minä ennen nupilla meni kahtomaan ensin. Ja oli tuuri, että meninkin nupilla. Siellä oli hakkuuhommat oli loppunut justiinsa, niin oli motokuski jättänyt keskelle tietä koneen sinne. Justiinsa sen tiukan mutkan taakse sinne. Siinä piti puoli tuntia odottaa, niin tuli se kuski sen mehtään. Oli siirtämässä sitä koneetta. Minä näin kylätielle, sitten tuli jo takaa, tai tuli ihan takaisin sen kylätielle. Löin kärryn perään ja oottelin, niin se tuli se poika siihen. Minä ajattelin, että hyppää kyytti, niin ei tarvitse tätä kävellä sinne mehtään. Että sovitaan me siinä mutkassa ohittelemaan. Että sen verran oli tilaa siinä. Niin se Komatsu ajo. Se oli niinkö T-haara oli tämmönen, se vanha rattoritie meni näin, niin se sinne ajoi oikealle ja sillä oli kämppä perässä vielä, niin just me sovittiin siinä menemään ohi, niin mäntytukkia otin vielä, kun kerkeä tänne Seeskareen saarelle viijat kuorma, se menee 20 ja 20 on viimeinen. Eikö 22.20 on viimeinen purkuaika ja nyt on 10.09 kello. Kerkiä oikein komia. Tässä se on komia tuo silta. Ja se nyt pimmässä tietenkään nää. Tuolla näkyy vain siinä kamerassa, niin tuolla takavasemmassa kello 7 tuonne taaksepäin. Niin näkyy tuo Torniosta Outokummun terästehas. Tämä on oikein siistiä aluetta, tämä Seiskarön saari. Jos ajatte joskus Haaparannassa vaikka kauppareissulla, niin käykää täällä Seiskarössä. Tämä on siistin näköinen paikka. Nyt vielä kun pääsee kulkemaan tuolla noilla kangasteilla, niin noita. Mitä menee tuonne merenrantaan noita teitä, niin pääsee kiertelemään sille. On sillä varmaan tulla keskustassa ei ottaa katseltavaa. Täällä on yksi saha, on Stevallin saha. On se käyttää isoa mäntytukkia vain. Niin, tänne lipsasen reissun. Lipsasen reissu ja sitten ajelen havukuittua tuohon tehtaaseen. Siitä ei ole kuin, onko se 11 kilometriä kyllä sitä ajomatka. Omia on kuutamo, kirkas kuutamo on. Ei ole kuin 7 astetta pakkasta täällä, vaan sehän tuon merihöyryä tietenkin siihen malliin, että se pitää lämmittää, että se pitää vähän nuuskempana tuon kelin kuin tuolla mantereella. Sehän on, että se kuuraa tahtoo kerryttää näille teille, mutta ei tämä kyllä yleensä paha ollut tämä tie.
Paha on ollut. Melko ahas oli se mehtätien kulukki. Se pitää ottaa yksi havukuitukuorma sitten yhdestä mutkasta pois nyt seuraavaksi. Heti ensi töksen kun menee siihen. Mulla piti käydä jo sahaamassa poikki kaksi puuta, kun ei sopinut keulalla koukkaamaan. Törötti semmoset latukset sille pinousta. Piti käydä katkaisemasta. Sillä oli maanrajassa pitkällä niitä puita vaan. Ne ei haitannut, mutta siihen joku vielä ajaa puskurin kulman kappaleeksi. Ottaa siitä pois, niin kestää vähän keulalla koukkia. Nyt tästä tullaan sahaa. Tuossa lehissä oli juttu Jari Sillanpään talo huvila myynnissä, niin tuonne lähdetään tuonne oikealle, mennään tuonne merenrantaan, niin siellä katse on se lukaali. Mitä sillä oli? 1,1 miljoonaa euroa, kun sillä oli pyyntihinta. Ei mikään mummon mökki ole kyseessä. Semmonen. Vaan minä välen purkamaan, en ala kyselemään lupia, että saanko kuvata tuossa, niin minä käännyn kohta tuohon bordista sisään, niin sillähän se on suljettua privaattialuetta, niin kehtaa sillä kuvata. Keikka heitetty. Tässä on palailemassa tuo metsän siimekseen. Metsän siimekseen tästä ei ole 3-7 kilometriä kyseisen ajomatka. Melko nättiin kääpitus. Meni vähän aikaa vaan sahalla, mietin missä se purkukonekuski värkkäsi sillä takana jotta, niin siinä meni. No menikö puoliska tunti, kun tein liput ja laput. Kettingit otin. Mutta eipä tässä olla jäniksen selässä. Lanssiin vissiin pääsee jostain täältä. Näitä aitojakin mitä on tässä. Näitä riista-aitoja tässä E4:llä. Niistäkin pääsee sinne vaan. Se taitaa niin lyhyt olla se risteys siinä ennen sitä porttia, että ei kärryn kanssa pysty siihen menemään. Eipä tuo nyt iso homma oo tuolta kiertääkään. Omaa aikansa menneekö aukkoon portit ja kiinni ja ne pitää laittaa eniten noita auki saa jättää. Niin. Riista-aitoja. No. Jaa, se oli jo mulla käytössä tuo. Eikö se taitaa josta täältä mennä se? Muutama ajomme ja eikö se oli tuossa aikaisemmin vissiin? Joo, niin se taisi olla. Viime talvena ajovat siitä, vaan siitä ei kärryn kanssa pystynyt ajamaan. Se piti nousta tähän. E4:lle. E4:lle, niin se oli niin tiukka se käännös siinä, että ei se onnistunut nuvilla ajaa tuohon tehtaalle sitten tuohon 10 kilometrin matkan. Kui, eikö vaan juonsiko ne tuu, en muista. No kuitenkin niin se oli semmoista vähän niinku värkkäämistä. Mä näin, miksi sitä ei tänne päässyt läpi sitten tänne. No, oli miten oli, mutta näin oli. Tämä on sähkölinja, minkä alta mennään ja sitten mennään kohta taas uudestaan sen saman linjan alta.
En näe mitään siellä, ei. Pitkä suora vaan. Toi on kerran aikaista tätä tietä, melko hyvin tuntuu pölyävän. Ei aiheuta pahaa mieltä asujissa. Minä kerään nyt hakkeet täältä. Ajaukonne niin pois. Näkkikiltä valoja vielä tulee metäs. Näkee missä se kääntyi sen lavetin, kun se on puoliperää vaan on lavetti. On siinä tietenkin niitä kääntyvät akselit siinä takana semmonen, missä on puolessa välin kärryä on. On yksi akseli. Ja joo. Sitten onko ne viimeinen akseli, kun ne kääntyy sinne? Meneekö ne tietysti kääntyy? Vai kääntyy, onko ne kolmi akseli, niin se taittaa olla. Meneekö pienessä tilassa se kääntää sinne kuitenkin? Mutta tämä se on justiinsa tulossa sieltä. Jos se on tuolla se perkelekö, niin hääkä se tuo sivun ikkunan valot. Ei sitä kyllä näy jälääkki. Sinne se pitäisi lähteä. Annamme vaan lukkoja päälle. Tuli se vissiin tuo kärry tosta tai ei. Ei rummulta tipahta. Tämä on just semmonen maasto, että ei syyssateilla ei mitään puhetta. Saattaisi olla nyttenkin, että ei oo mitään puhetta, jos se tuota kaivaa tuonne mutka siitä kovin pehmeäksi. Oo kauhea, kun kilisee ja kolisee nuo okset. Antenni. Eikö se ole vissiin ekon se vielä tunnetu? Jiippi. Ja siinä tilaa on melko hyvin se siltä sopii tulee. Ei tämä nyt niin hirveä pehme, mutta ei tässä nyt tuota... Ei tähän tuota pysähtyäkään kestä. Se saattaa olla, että se kaivattaa itsensä tuota. Juntturiisiin. Ei sitä enää. Missä asti se on se ajokone? Mitäkö ne näkee niitä valoja? Minne piiloon se on mennyt se kun... Katsotaan kun aukkoa se... Eikö on harvennut se taas sanot? Joo, kun sä sanot, että siinä on... kolme eri maanomistajaa tässä jo. Tuo... Tuollainen näkyy kajastavan tuolla. Oliko se tämä se... kurvi, mistä minä kävin saa? Joo, tuolla se näkyy tuo kapu. Tää tästä ottaa näitä havuja pois. Saapi pikkusen keulalle siihen niinkö pelivarraan. Niin se sanoo se motokuski, kun se kyytissä tuli tuohon T-haaran, niin saattaa kolmen numeroa oli ja oli sitten harvennusta oli se yksi tuota. Yksi numero niistä, niin se on tuolla näkyy kajastele, on melko tihää tuossa tuo mehto. Eihän tuommoista poukkua saatana kärryn kanssa. Tuosta se menee sinne E4-oselle just tossa.
Tää kokkila kääntyy kun se kerralla tässä, kun minä tuota... Edellisellä kuormalla niin käänsin linkuttamalla minä, että tuota... Jos se sattuu olemaan, että tämä ei olekaan kovaa tämä kääntöpaikka, että se särkee tuon pinnan ja siellä on joku juoksuhiekka alla, niin sitten sitä ollaan kuseessa. Melko kovalta tämä kyllä tuntuu. Ja tämä tässä kääntyy. Pitää vaan tuota koukata melko paljon tänne. Yli, kun sillä on tuossa kanto nyt tuolla oikealla puolella. Mennäänkö se nyt yli siitä, kun se äskettäin meni kannon yli tuo kärry. Eikö otti se missään? Mahto se justiinsa mennä siitä kannilta. Tästä otta pois tuota puita. Miksi tämä näyttää nyt niin? On se kyllä mennyt melkein. Otetaan tästä. Tästä niin on vähän varmasti tilaa. Missä se oli se pinar? Tuolla on koivu tuolla. Otetaanpa siitä. Otetaanpa siitä. Lähtee sestomaan. Tableke tuon puhelinmatkanen näkee tuon kärryn paikka. Sammutetaanpa tuo. Pitäisikö se ottaa laturin johosta irti tuo puhelin ennen kuin se laittaa tuota taas. Öljyn lämmini oli pois päältä ja... Kylläkään sen pitäisi toimia, kyllä se viime talvena pelaa. Kyllä se on lämmin tuo pohja tuolla, kun se on tuossa semmonen... Se. Semmonen niinku verkeli menee tuolla. Mikropone, pannaanpa tuohon taskuun. Niin. No, missä se on se nappi tuo? Mä näen, kun on perkeleen. Jaari ja nekin. Ois saanut melkein olla vähän eilempänä. Tähän minä olin se levittämässä, kun menin tuonne tukijalakoiluun. No, enpä muista. Melko kovaa on tämä sammallis. Tää tämmöstä muotoutuu kengän mukaisesti aika kivasti. Joo, se tuota... Hoksannut sanoa sille ajokonekuun, tälle motokuskille, että sanoo tuolle... Ajokonekuskille, että tuota... Kääntelee noita numeropuita vähän tänne tiellekin päin. Näistä ei nyt niin, kun se on se... Tässä on se... Sprinteri siinä... Sprinteri, kun printeri siinä... Siinä. Sermissä, niin se perkele, kaikki on tuolla metään puolella, niin numerot nytten. Annanpa tuosta tuo... Vaakausjutska ja niinkin valaamiutti.
hirmu pakkanen on, niin se tuota tarvit tuota, no elämä pyörii liian lujasti. Ei tarvit tuota hirmusia pyöritellä ja lämmitellä. Alkaa vähän niinku joka paikassa tuota kiertämään lämmin öltsä. No niin, siihen mua riukui. Joo, no en minä tee aikaisin kerran, niin kyllä sattuu oikeastaan niinku nappiin. Onkohan täällä sattunut mihinkään puun päähän tuota numero tämä on niin. Niin tuota ohkasi. Tukit ei ollut hirveän painavia, vaikka melko pitkiä oli tuossa. Vielä on numeroita. No, kyllä mä ne tulee jossain vaan. No justi se semmoista puuta, että ei kestä semmoista pystyjyrkkää seinää alkaa tuota kyhäilemään näistä tuohon pinnaan, niin kuin pinnaan. Ei kestä hirmu jyrkästi ottaa. Eikö pieneksi on vai ei? Miten tämä on näin pientä latvan läpi mitalta? Eikä tämä ennen ole ne muuttaneet tuota. Muuttaneet tuon läpi mitään latvalle, kun se tuota. Tuo on ihan semmoista, että juuri torsa syöttörullista menee vielä läpi. Saattaa, että ne on muuttaneet. Tuossa on sen verran paksu puu, siinä saattaa olla numero. Siellähän on, jaa tämä on eri numero. Eri numero, mitä tuo äskenen. Siitä näkyy tuo numero, tuleeko se on tuolla oikeassa reunassa. Otapa kiinni siitä. Pitäisikö tuo vankkuri alkaa laittamaan, niin ei tuu tuota. Taas risti ja rasti näitä nosteltu. Tänään se tapahtui. Mersu tuli kotiin. Ainut mitähän siitä oli. Hiekottajien sähköjä eivät ollut kerenneet laittaa. Eihän se ollut 22 viikkoa siellä. Vaan 21, miten ne meni nyt ne viikot, en muista. Mutta kyllä se nyt on kotihallissa. Kotihallissa se laitos.
niin siinä on mutkapuu on jo kettinkin koukun kohdalla tuossa. Näitä mopoa sitten saa vitulta. Kettingit tuota laitettua koukkuun. No. Vähän on terävän näppäät liikkeet näin kylmänä tässä nosturissa. Hiljalleen suhuuttamalla lastaalle, niin siinä se lämpi. Tai ulusperiaan, jos vaikka yrität suhuuttaa, niin saa suhuuttamaan sitä. Pikkunen kohina kuuluu. Ei ne taida ihan tehtaan savut näkyä tässä, miten pääsi nyt se tehas tulee. Ei kun siinä on, joo ei niin näy, kun siinähän on se Vuono Fjärdetin mäki tuossa kukkula välissä. Eipä ne taida näkyä. Suoraksi mitä laitetaan. Oho. Miten ei jäänyt ravolle leoka? Tippuu huulien välistä. Päivällä tein dronella siinä. Muuten vaan semmoisen vähän niinku fiilistelyvideon kävi joen päällä lentelemässä siinä ja en tiedä pitääkö se että skutterin paikkaa, vaan kyllä 1,2 kilometrin päässä minä kävin sillä ja mukaan otin hienoja kuvia ja tietokoneelle ja sitten siirin muistikortille nuo kuvia, niin parikymmentä kuvaa niitä katosin jonnekin pitti avaruuteen, minä tiedän miten minä ne sain tuhottua siitä. Niin eipä siitä sitten tullut, kun semmonen 20 sekunnin, kun se oli tuota semmonen lyhyt videopätkä vaan. En minä YouTubeista tehnyt, mutta niin minä tuonne Facebookiin kavereille näkyy. Millä kautta kun perehtyis tuohon eritantihommaan, niin melko nättejä juttuja sillä saapi aikaiseksi. Alkas paneutumaan siihen. Mikä se mulla Wonder-sare, Filmora, mikä se on nimeltään se editointiohjelma. Maksullinen se on. Se on nopea ja yksinkertainen käyttö. Tää se näyttää 19.4 tonnia, eli siinähän on 12 tonnia. 12 tonnia matskua. Tällä hakkuuporukalla on hyvät pinot yleensä ollut. Jos puu on vähäkään, niin näitä ei kyllä tarvitse kuin nostella kyytti. Tahtoo, että pitkät on laijassa. No nyt se sammutuu. Sammutuu minun vaakaan. Thank you.
No. Tarttu kiinni, Leo. Onks mitään 5,5 tonnia? Alkaa olla. Ei oo niin kilolleita näillä ajomatkalla. Mä oon hyvää tasoituspuita kettingin alle. Onks mitään 6,5 tonnia? Eilettäkin niitä koivuja vei sinne. Sieltä edellisellä videolla. Tai siis edellisellä videolla, ei minä vilimaisesta. Veillä seuraavalla kurmulla niitä koivuja, niin sehän oli kurottaja kuski tehtaalla, niin höylillä päällä, kun minä purin ne havut siihen tehtaalle. Se huusi puhelimeen, että onko ne tämä yhtiön koivuja tietääkö ne tänne, niin kyllä minä oli tarkoitus jättää. Niin sitten joo, että hän purkaan, että ajaa sinne koivupinon viereen vaan, niin ei tarvitse alkaa pakkasella omalla koneella purkaamaan. Minä että no se kuule vain passa. En pistä hankauksia ollenkaan. Piti mulla käydä sitten hakemassa vielä, sieltä tuli semmonen nipullinen. Nipullinen tuli vielä niinku kolmanteen kuormaan pakkas oli käydä hakemassa, kun ei siinä oo ollut lisäyspuita missään likimainkaan. Oho, tuossa on pitkä seinä. Kävi hakkeen ne pois sitten vielä sieltä. Siinähän se yö hupei. Mitä se oli, kun minä olin hallilla? Oliko se 2:30 aika? No, miksi minä tuohon laitan? Pitkän puun kohdalla. Miten se on niin houkuttelevan näköinen tuossa? Ei passaa tuohon pohjalla. Tai passaa se muuten, mutta kun se on niin pitkä. Koura aakoset tuohon, niin se keikkaa ja se lyöpi tuonne alle ajosuojaa sitten. Tää nyt vasta laittaa se, kun siinä pohjalla on vähän puita. Miksi tänne päin? Tarvitsen nostaa siihen. Oho, toiseen laitaan pitää olla kanssa vielä. Etutyvellisiä, että se nousee dasalle. Onko ne niin sammaleisen mukaan nuo koivet, että ne taas lenksutta ja lonksutta. Anna vaan 1,5 senttiä alemmas molempiin.
menikö nätisti. Missä täällä on? Hyvin ja laita pois. Nyt siitä lähtee se yksi pitkä, mikä oli tuolla semmonen oikein otollinen puskurin särkemispuu. Oikein hyvin oli tarjolla tuossa. Vähän mennä niinkö vinossa tuonne laittaa, niin se tasoittuu tuon nipun päällinen. Annapa nuo vielä tuolta loppaa vasta. Oho. Mitä ne näet? 38 ja 3. Katohan tuolla on takani. Vasten tuommoinen ruikula. Sehän varmasti tuota katkia ja tippuu ja jonkun ilmanletkuun sieltä katkaisi. Joten tämmöisen irti siitä. Joskus on käynyt sillä, että kun nipun nostaa ja katkia puu tuosta, niin joku ilmansuhina se alkaa kuulua. Yksi ja kaksi minulta varmaan jäi jotta puita. Tuosta kun yritän ottaa sievästi, varmasti jäävi joku rulikka sinne pohjalle aina. Oliko se nyt 42 ja 6? Kauheita ylityksiä. Ei tarvitse tuota. Tarvitse sitä jännittää, että tuota siinä kauheita tappiota tulee, kun se 10 kilometriä suunnilleen ajomatka. Se voi olla, että se muutamassa 10 kruunassa maksetaan. Tai puhutaan siitä hintaerosta, että onko se... Oho! Eihän se sattunut. Se kääntyi tietenkin, kun se suojapelti on vähän vääntynyt sieltä. Oho, miten se tulee? Tökkis. Oliko se näyttö? Se on varmaan aika hyvä. Autoon laitetaan mitä laitetaan.
vettä takaisin. Oliko se joku haara? Ei oo. No. Meneepä nyt pätkä siihen, että se nuo tuo, niin ei pyörähä tuonne ulkopuolelle tuo pätkä. Taas sattui tommonen samanlainen lappu tuonne, että se on menossa tuota... Se nyt tuo tuonne pyörähti. Tänne tämä valmiiksi jo pois päästä vähän autosta. Ei ota ainakaan mitään lokasuojaa matkaa sille. Tää kato käydä kahtomassa, mitä ne painaa tuon aate. Oho. Sijoskella tuo kärry siinä samaa. Ei nyt työkalun luukkulaatikko ollu auki tossa. Sieltä ne ajokoneen möyrii tulee. Annaanpa tämä tuota sillä väliin. Kiristyksi. Annapa pysty suora kiristys siihen, niin se painaa kunnolla noita puita. Liukkahia, mutta tuota... Eihän se ilmanvieterikärryssä niin ole. Ei hyppytä terävästi. Nähän pyssyy. On tässä melkoinen kantti ja täälläkin on, vaikka on tämä aika ylhäällä tämä kanto tuossa. Kyllä siihen voi tuota. Alkoon kuluma hipaasta. Joko se on nostanut tuota vieterit yli. Vieterit yli. Joo. Ping, ping, ping. No. 27 auto. Kourallinen vielä, niin se on hyvä. Oi. Eikö nuhusta?
kourallinen vielä siitä, niin se saa. Saapi välillä. Olisiko toi ihan ollut tonni? Mennään vähän päälle vielä. No siinä nyt teko. Tää nyt on toisin päin. Ketti, missä se on? Mä kävelin, kun minä sen yli kettiin, on tietenkin painanut Kiinaan asti se ketti. Mutta se tietysti ajaa tuota. No, kyllä mä. Niin se ei oo vielä. Perkele, minä en muistanut purukkaa tuota. Eikö on se mennäkin. Joo. Miksi se ei nyt käänty väärään suuntaan tämä mikki? Koitan nyt pysyä jossain asennossa. Totta se tämä numero oli tässä. On se tuolla mikki. Tuo ne vissiin oli. Lastataan valittua ja siitä motit ja jaetaan ja koko kuorma on sama ja minähän oon. Pannaan 20 3 30 vaikka. Täällä mennäänkö se regeneroida tätä. Niin raskaasti tuota jouten käyttiä käydä. Jouten käyntiä. Eikö tuossa kantava, mikä tuossa oli tuossa aakalla lajilla, tuommoinen patti, vaan nousiko se kääntäessä äskettäin semmoinen multapatti siihen vaan. Tuossa ei oo kantoja. No varalta offroadti päällä. Offroadti ja kakosta pesää. Se ei pahan näköinen oo tuo, vaan niin kun käännät ratin linkkun, kun se lähtee vaan öykäsemään suoraan ja katsotaan, miten tässä nyt käy. Vittu, eli nyt on sit saatana kallistukset vielä, niin se tuntuu, että se ei niinku haluakaan kääntyä. Oikealle pitäis. Onko tämä, ei tämä ihan takahankaristeista ja olla tämä mutka. Avaa. Oikealle käänne, että vasemmalle kallistuu, niin se tuntuu vaan, että se ei käänny. Vai ei se, kun humpsuttaa kaasulla vähän, että se eturattalla käyttää tuota painoa. Kyllä se kääntyy. Niin, että on talavella.
pitää kerralla mennä, eikä kestä alkaa varmaan vaihtamaan, niin se pitää vaan isolla kierroksilla ja humpsuttamalla mennä. Että se, vähän niin kuin Niijaa keolla rattaan kulma puraassa ja polanteessa. Ja mulla kaikki telit alla on, niin eipä se vähän saa laskea itsestä. Vaikka oiskin. Oho, mulla on kyllä kettä, ei missään. Oho, jotenkin sitä hirveästi, että se ei tipaa tonne. Öijää, meitä mä tätä yli. Tämä se on puolta kappeampi ois tämä tie, niin saattais tiukka olla kääntää tuosta. Tästä täyttää oijaa, siinä on melkein, ei se syvää oo, mutta siinä on terävä kantti tuossa rummulla. Niin se, siitä kun se tipahtaa, niin se on... Jarrukello se keke. Eiku heti on ne vissiin akseli alapuolelle. On joo, akseli alapuolelle sitten taittaa olla. Bromsklokkat. No joo. Sepä oli semmonen, että sammui nyt valotusta. Menikään ne perille sen kuorma. No. Meni. Lyhyt matka ja jos huono nettikenttä, niin tää perkele keretä mennä kuorman perille, kun se miettii ja miettii. Näkyykö se ikkunaruho melko lailla pöliisee tämä, vaikka ei oo. 30 vauhtia. Tää on tämmönen pikku kuura liukkaa se iski tähän. Tuleeko sillä kettää tuolta vittu mene eneet? Näjeekö sinun pusikko tuossa risteyksessä? Kuura liukkeus iski tuohon risteykseen äsken, kun käännyn tuonne tyhjänä tuonne mehtään, niin sehän meinasi suoriltaan mennä. No ei se ole ihmekä, että se on se sulli tuon näköistä, kun jos ei tämmöistä mehtää on tuolla mitään se harventavat. Melko sitä riukkua on. Eli käytännössä ottavat vaan niinkö... Varjoon jäävät tuolta, niin napsivat pohon. Oikealle Haaparantaan 36 kilometriä ja tuleeko siltä tuolta kettä? Ei sitä näe, siinä on mutka tuossa, niin tuonne mehtään kajastaa valo. Oikealle 36 Haaparantaan ja vasemmalle 14 kilometriä Kaaliksi. Jäässä oli nuo saatana raitteen pohjat vissiin. Tuntuu niinkö, että se irtoo rataustiestä se sillä paukuttamalla kään.
paukuttelemalla käänteli, joo. Joo, siinä on pikku operaatio piti suorittaa tuurinvaihon yhteydessä. Kaveri sanoi, että täällä alkoi kolina kuulumaan tuota katolta. Ja... No niitä katsottiin sitten keulaa, että on kyllä joku ytinpusla osinsäkö, että se hakkaa rautarautaa vasten siellä ja katsottiin keulaa alle tuonne, että onko siellä joku irti. Lokaasuojia heiluteltiin ja muuten, ja että näin on se vähän irti tuo vasemman puolen etulokasuoja ja olisiko se ilmavirta, että se sitten paukuttaa joten sitä. Tuo se varmaan on ja kiinni se niin on, mutta se vähän niin lontsasee sinne. Ja se sitä lähde niin minnekään. No minä lähdin sitten ajamaan sitä tuurinvaihosta ja ei se kun se kuuluu saatana semmonen kauhea pauke. Minä päätä pyörittelin ja ikkunalta molemmin puolin käytin vuorotellen auki, että saapi selvä, että mistä se kuuluu se ääni. No katoltahan se kuuluu sitten loppupelissä. Niin tuossa lisävalojen yläpuolella, kun se vilikkupaneeli on ollut, niin täältä vasemmasta reunasta niin korvakko poikki mennyt tuossa, kun se on se truksin rauta kiertää tuossa katolla, niin se on sillä pantakiinnikkeellä. Se vilikkupaneeli sinne kiinni, niin niistä vilikkupaneelista lattarauta tulee siihen pantakiinnikkeeseen, niin se oli mennyt poikki siitä, niin se hakkasi se vilikkupaneeli tuohon olorauttaan sitten. Tuuri, että se ei tullut alas, että onneksi oli toisella puolella ei ja se korvallinen. Mutta ei se olisi hirveän pitkään sinne kestänyt olla, niin se olisi tietenkin pieksänyt sen oikean puolen kiinnikkeen niissä köyksi. Niin otettiin pois, vaan sillä onneksi yhdet vilikot, kun siinä on. Ei niitä varmaan koskaan näkynyt missään videolla, vaan siinä on ne vilikkupaneelin takana on semmoisen pikku levyyn päälle laitettu tuota pyöreät semmoset, joka suuntaan näyttävät noista robon vilikot, semmoset litteät. Niin on sillä onneksi majakat vielä tuolla katolla. Ei siitä jää ainakaan kiinni. Kyllä se vaan valkoisen kuuran pukkaa tuota ohituskaistaa, kun siinä ei paljon liikennettä ole. Trafikplats Vona Fjäder. Siinä on ennen siinä on ollut vissiin aika kovat kelekkakrossit ne on ollut tuossa kaaliksi siinä mitta-aseman takana. En muista mikä vuosi, varmaan 10 vuotta aikaa. Niin ajettiin tuolta Kuusamosta silloin tänne noita havuja. Niin. Se oli joku lauantapäivä, kun tuon kuorman tuohon, niin helvetti, se oli joka paikka ammuttu auto ja täytteen. Minä en tiedä, onko siinä ollut viime vuosina sitten mitään toimintaa. Että ei ainakaan tänä aikana, mitä minä olen tässä nyt ollut muutaman vuoden, niin on mitään ollut siinä. Mutta ne nyt viime kesänä niin ne siellä pyöräkoneessa siellä touhusi jotain ja kippiautot ajoi niin semmoista kaivuumaata sinne, että en tiedä mitä ne on oikein tehnyt sinne, että meinaako ne herätellä henkiä sitten, jotta homma. Oho, ilman kuiva ja harveen paukuttaa. Se välillä aina, kun alkaa pakastumaan, niin se aina alkaa silloin ääntämään. Ja se muuta joskus pikkusen
tulee suksuttaa, niin että pitääkö se alkaa vaihtamaan pikkuhiljaa. Sitten saattaa mennä päiväkausi ja viikkokausi, että siitä ei kuulu mitään. Nyt alkaa, nyt otti tommosen pikoon. Paineet pysyy niin normaalina, että ei se ei niin ylipaineelle mene eikä alipaineelle mitenkään, että ne on tuossa. Mitä se nyt piteille humpaa se koko ajan tietenkin, kun ilman jos et tarvii ilmaa, niin se 11.6-7.8 paari sevussa ja sitten tietenkin välillä se käyttää joskus 12.2, mutta ei se silloinkaan ala ääntämään tuo niin nyt 11.4 paaria on, niin se paakuttaa. Sehän on vaan kuivurin pohja on menossa sököksi. Tästä tietenkin vaihtaa ennen kuin se hajoaa kokoon. Näikö näihin, niin on vissiin montaa eri mallia olemassa niitä kuivurin pohjia. Osa maksaa 1 400 € ja osa maksaa 2 000 €. Miten ne oli ne hinnat, kun ne edelliseen neliakseliseen aattoon sillä jouduttiin vaihtamaan se kuivuri. Siinä oli onneksi se halavempi versio, niin se oli joku 1 300 €. Mitä se oli tuossa Kemin autohuollolla Torniossa, kun otettiin se sinne. Tai sinne laittavat ja ohjelmoivat se sitten. En tiedä miksi ne ei korjaa näitä pirun rypylöitä. Tuo on vaan tuota paikka-asfalttia laittava, niin muutaman kerran kun sitä raikasen, niin se on taas kauheat reijät siinä. Oi kauhea, täällä on kaksi. Ja eikö hakea tonnekin tuo. Tuonne on puuahto. Semmo. No joo, minäpä lähden mittailemaan tätä kuormaa. Tätä aika taastellaan.